Компания Talkorus представляет банную печь Онега, созданную специально для настоящих ценителей русской бани. Naapurista kuuluu se polkan tahti, jalkani pohjii kutkutti. Ievan äiti se tyttönsä vahti, vaan kyllähän Ieva se jutkutti. Sillä ei meitä silloin kiellot haittaa, kun me tanssimme laijasta laitaa. Salivili hipput, tukku, tappu, täppy, tipput hiljalleen. Ievan suu oli vehnää sellä, kun immeiset onnee toivotti. Pää oli märkänä jokaisella ja viulu se vonkuja voivotti. Ei tätä poikoo märkyys haittaa, sillä kaskoo lahjasta laitaa. Salvili hipput, tuppu, tappu, täppy, tipput hiljalleen. Ievan äiti se kammaarissa virsiä veisata huijutti. Kun tämä poika naapurissa ämmän tyttöä nuijutti.
miten